Kiitos ilon tuojat. Päästään teidät pikkaseksi aikaa hengähtämään sinne istumaan. Yrittäkää löytää paikka. Tässä toisellakin puolella on lisää tyhjiä paikkoja sitten. Iloa saatiin jo. Tai oltiin saada olla ilossa mukana ja kohta saadaan olla ilossa mukana lisää. Ja toivottavasti lapset tartuttaa meihin niin paljon, että me ollaan iloisia koko loppukokouksia, koko ensi viikonkin vielä. Mutta tervetuloa myös munkin puolesta tähän kokoukseen. Ja täällähän on melkein viimeistä paikkaa täynnä. Kaikki paikat täällä on. Eikä johdu pelkästään lapsista. Täällä on hieno seurakunta paikalla tänään. Tervetuloa kaikille. Meillä on tänään siis ehtoollisjuhla. Ja ilon tuojat, niin kuin jo näittekin. Ja Hannu-Heikki Hyppönen meillä tuo Jumalan sanaa tässä sitten vähän myöhemmin ja sitten meillä on tosiaan ehtoollinen ja sitten vielä lähetyskahvit tuolla alakerrassa sen jälkeen. Mutta siellä alakerrassa silloin kärsivällisyyttä sitten, jos kaikki sinne on tulossa, niin siellä joutuu vähän jonottamaan nyt sitten tänään, mutta se on vaan positiivista. Sitä me oikeastaan siellä haetaankin, että joudutaan olla lähellä toisiamme ja joudutaan jopa avaamaan suumme toinen toisillemme ja tutustumaan ja olemaan lähimmäisiä toinen toisillemme tälläkin tavalla. Mutta päästetään ihan kohta jippikuoro tähän ilontuojat takaisin, mutta mä voisin oikeastaan tässä välissä vaan todeta vielä, vaikka en halua muuten vielä ensi viikkoon kääntää ajatuksia, mutta ensi viikosta vaan sen verran sanon, että meillä just tuo meidän päivämajakka päivästä toiseen toimii ihan normaalisti, ja siellähän on nyt sellainen tilanne, että se toi Pimiä Juhani niin opiskeluidensa takia välillä on siellä ja välillä ei ole siellä paikalla, mutta aikataulut pitää edelleenkin ihan niin kuin aina normaalistikin, ja siellä kokoukset ja ruoanjako pyörii ihan normaalisti. Ja tiistaina tosiaan päivärukouskokous, keskiviikkona iltarukouskokous ja kerhoja ja nuorten iltoja on tälläkin viikolla. Ja ensi sunnuntaista vielä sanon sen verran, että meillä on sunnuntaijuhlassa mukana on joissakin ilmoituksissa ollut ilmoitettuna, että Hannu-Heikki olisi paikalla silloin, mutta ei ole. Meillä on Markus Vilpponen ja Tuomas Paananen silloin meidän kokousta pitämässä täällä. Eli tervetuloa silloinkin sitten paikalle. Onko seurakuntalaisille jollakin jotain ilmoitettavaa seurakunnalle? Nyt olisi tilaisuus heti tässä. Jos ei ole, niin sitten vielä rukoillaan ja sitten päästään jippikuoro taas lavalle. Kiitos rakas taivaallinen Isä siitä, että me saadaan olla tässä yhdessä koolla sinun nimessä ja sinun hengessä ja pyydetään, että sinä, joka olet kaiken elämän antaja ja kaiken hyvä antaja, saisi tänäkin päivänä antaa täällä meille jotain semmoista taivaallista, mitä me just nyt elämäämme tarvitaan. Mutta ennen kaikkea me halutaan olla täällä kiittämässä ja ylistämässä sinua jo siitä kaikesta, mitä olet meille antanut. Sä olet antanut sun poikas kuolemaan meidän syntien puolesta ja olet herättänyt hänet kuolleista. Ja kiitos Jeesus siitä, että sä elät tänäkin päivänä. Ja kiitos siitä, että sä vallitset ja sun hallinnassa koko tämä maailma. Ja sitä hallintavaltaa me halutaan julistaa, ja sitä syntiä anteeksiantumusta me halutaan julistaa omilla sanoillamme, omilla teoillamme täällä tänään ja tämän talon seinien ulkopuolellakin. Oot täällä Herra meidän kanssa tänään ja täytä meitä sinun hengellä, niin me saadaan tuntea koko totuus sinussa, Jeesuksen nimessä. Aamen. Sitten, ilon tuojat, olkaa hyvä.
Jeesus, olet rakkaudelle tärkein. Hyvä. Pyhäkoulu alkaa. Te olette onneksi seurakuntalaiset aina monesti sanonut, että se on kiva, kun kuuluu lasten ääniä ja näkyy lapsia, niin nyt me koeteltiin vähän rajoja ja nyt onneksi ei mikään hajonnut tällä kertaa. Mutta kiitos, kun suvaitsette. Koska Jeesus on rakkaani, niin Jeesus on tärkein ja lapset sen ehkä puhtaammin osaa kertoa meille. Hyvä. Se on tavallaan se meidän teema. Nyt mä nimittäin ajattelin, että mä pikkasen tuon terveisiä tuosta eilisen päivän. Meillä oli semmoinen rukous- ja paastopäivä täällä seurakunnalla. Ja nyt mä kyllä vähän puran tätä Hannu Heikin systeemiä, sori. Oli tosiaan rukous- ja paastopäivä täällä ja 3 tunnin ajan täällä oli pieniä puheita ja sitten rukoiltiin aina. Ja se oikeastaan kuin semmoiksi kantavaksi teemaksi koko sen päiväajan muodostui se hengessä eläminen ja hengen, Jumalan pyhän hengen antama auktoriteetin vastaanottaminen ja sen käyttäminen ja sitten taas toisaalta se, että Suomen seurakunnissa, eikä nyt lasketa tietysti, ei olla niin ylpeitä, että lasketaan itsemme pois tästä, vaan kun Suomen seurakunnissa, niin kuitenkin semmoinen tietynlainen hengellinen alennustila on aika kova. Ja ei toisaalta niinkään, että jos minä palvelen Herraa ja minä teen asioita Herralle, ja nyt kun mä sanon näin, että meillä täällä vaiva alennustila, niin ei se niin kuin poista sitä sinun henkilökohtaista vaellusta Herrassa. Ja sitä, että jatkuvasti tulee rukousvastauksia, jatkuvasti sä oot yhteydessä Herran kanssa. Mutta niin kuin yleisesti ottaen tässä niin kuin Suomen maassa, ja minäkin vaikka rukoilen, vaikka luen Raamattua ja vaikka etsin Herran kasvoja, niin kyllä Herra vie meitä eteenpäin koko ajan siinä niin kuin kohti hänen kaltaisuuttaan. Ja siinä mielessä myös me jokainen voidaan laskea itsemme tähän joukkoon kyllä. Ja useissakin puheenvuoroissa, nyt kun tämä on pinnalla ollut tämä uusi translaki, mitä nyt tässä on puuhattu tuolla eduskunnassa ja sen aiheuttama hämmennys, niin siitä niin kuin mainittiin. Mutta mun mielestä hyvin kyllä todettiin tässä niin kuin useammallakin suulla se, että Sven taisi ainakin sanoa se, että ensinnäkin sen, että mitä me voidaan olettaakaan, että jos kuitenkin pääosa ihmistä on semmoisia, jotka Jumalasta välittää ainakin vähemmän kuin mitä ihmisten mielipiteistä, niin säätää sellaisia lakeja. Ja siksi toisekseen, niin ei se kuitenkaan koske meitä. Siis mä puhuin Habakukin kirjasta sillä ajatuksella, kun Habakuk hirveästi valitti Jumalalle siitä, että kun on niin syntistä tämä elämä tämä Israelin kansan joukossa, että miksi te tee mitään. Ja no sitten Jumala sanoi, että älä huoli, että mä tuon kaldealaiset, että ne kyllä hoitelee tämän kansan tästä. Eli siis babylonialaiset, ja tiedätte, että ne ei kovin lempeitä ihmisiä ollut vallottamiensa kansojen joukossa. Niin sitten se Habakukki on pelästynyt, että hei, miten sä nyt tämmöisen jumalattoman kansan tuot tänne, että täällä kuitenkin on näitä vanhurskaitakin siellä täällä, että sinäkö annat jumalattoman kansan tuhota niin kuin vanhurskaita ihmisiä. Niin Jumala vastasi oli se, että vanhurskas on elävä uskostaan. Eli vanhurskas, joka Herra uskoo ja Herraa luottaa, niin on kuitenkin elävä sitä uskostaan, siitäkin huolimatta, mitä ympärillä tapahtuu. Eli se, että vaikka meiltä 1000 lakoo oikealta puolelta ja 10 000 vasemmalta puolelta, niin meidän uskon vanhurskaus pitää meidät pystyssä. Ja se, mikä nimenomaan ei se, että kun me tarpeeksi hyvin uskotaan, vaan se, että Jumala saa vaikuttaa meissä sitä meidän uskoa. Eli ei meidän tarvitse niin paljon huolehtia siitä. Totta kai me puhutaan sitä, mikä on oikein ja sitä, mihin me uskotaan. Mutta ei meidän tarvitse liikaa olla huolessa, että se nyt romahduttaa meidän uskon esimerkiksi.
tai että me sen takia nyt tässä kadotuksia itse jouduttaisiin, kun joku muu säätää jotain lakeja. Eli ei semmoiseen toivottomuuteen kannata vaipua. Mutta kyllä se on kuitenkin niin, että se väittäisi, että jokaisen meidän kanssa on se tilanne, että Jumala kuitenkin haluaa olla meihin enemmän yhteydessä. Oltiin me sitten viimeisen päälle syntisiä tai jumalattomia tai viimeisen päälle ainakin se naapurimielestä synnittömiä ihmisiä. Niin kyllä me kuitenkin Jumala haluaa olla meidän yhteydessä enemmän kuin mitä me ollaan Jumalan yhteydessä. Että kaikilla meillä on niin kuin varaa etsiä Herraa edelleenkin. Että me ei siitä me ei kannata luovuttaa. Ja se on kuitenkin tässä nykymaailmassa, kun on aika vaativaa ja hektistä tämä elämänmeno. Varmaan joka ikinen se kokee, kun meikä joka ikisen ihmisen kanssa, kun puhutaan, niin menipäs tämä viikko nopeasti, ei oikein mitään ehtinyt tapahtumaankaan, ja nyt on jo viikko mennyt. Ja ainakin näin niin lapsiperhe-elämässä, kun on miljoona erilaista harrastusta, ja miksi tietysti aikuisillakin on kaikenlaisia hienoja harrastusmahdollisuuksia, ja älylaitteita ja monenlaista ohjelmaa, mitä tulee milloin mistäkin tuutista, niin helposti se vie meidän aikaa. Ja se, eikä se tavallaan, kun ei meidän tavoite ole siinä, että nyt vietäpäs vähemmän aikaa Herran kanssa, se vaan lipsahtaa näin. Ja hiljalleen ne asiat vie kauemmas Jumalasta. Sen takia meidän pitää olla koko ajan hereillä. Helposti siinä kuitenkin käy niin, että sana rististä ja Jeesuksen sovitustyöstä, niin se ei ole ehkä ihan tärkeää kuin mitä se oli viikko sitten. Vaikka se on ehkä prosentin puolikas, mitä se vähenee se merkitys aina kerrallaan tai jotain, jos ei mitään isompaa elämässä tapahdu. Mutta helposti, hiljalleen saattaa näin käydä. Mä kuulin tässä pari viikkoa sitten semmoista mielenkiintoista psykologian laboratoriotestistä. Siihen ei ole mitään, niin kuin ei liity uskoasioihin välttämättä mitenkään, niitä ei tuotu esille, mutta siinä testattiin joukkoa ihmisiä, jotka usko ihan mitä tahansa, niin uskokaa. Sitten selvitettiin semmoisen kyselyn avulla, että eri arvoihin, mihinkä ne uskoo. Ja sitten sen jälkeen, kun oli tehty tämä testi, sitten niillä annettiin tehtävä, että kirjoita vastine, jos sä vastustat näitä arvojasi, mitä äsken niin kuin sanoit, että sä uskot, mihin sä uskot. Ja ne koko ajan tiesi, mitä tapahtuu. Ja ne tiesi, että ne olivat laboratoriotestissä tässä tilanteessa. Ja niitä piti kirjoittaa niin kuin tietoisesti vastineen sitä, mitä he uskovat. Ja sitten viikon kuluttua otettiin uudestaan tämä sama arvotesti, missä testattiin heidän arvoja uudestaan. Niin kappas vaan, se muutos oli siihen suuntaan, että nyt ne uskoo enemmän siihen, minkä mukaan he oli kirjoittanut silloin viikko sitten, vaikka ne oli juuri ennen sanonut, että ne ei usko näihin asioihin. Se muutos ei mä en tiedä kuin radikaali se muutos, ei se varmaan radikaali ollut, mutta se niin kuin heti viikossa jo huomasi, että se on se, mihin sä uskot, niin se muuttuu. Ja tässä ei ollut mitään varmastikaan jumalallista tarkoitusperää tai ei ollut mistään uskovista kyse, jotka tätä testiä teki. Mutta kyllä se mulle puhuu sitä, niin kuin psalmi 34:12 sanoo. Kuka oletkin, joka elää tahdot ja rakastat elämän päiviä, nauttiakseen onnea. Varille kielesi pahasta ja huulesi vilppiä puhumasta. Vältä pahaa ja tee hyvää. Etsi rauhaa ja pyri siihen. Ei meitä turhaan varoiteta siihen, että meidän pitää varoa sitä. Helpostihan me vitsilläkin saatetaan heittää jotain semmoista, että mitä me oikeastaan tarkoitetaan. Mutta jos jostakin vakavasta asiasta on, niin ei sitä kannata tehdä. Mä olin tässä yhdessä nuorten tapahtumassa, siitä on nyt ei kauankaan aikaa, pari-kolme viikkoa, niin siellä oli sitten yksi ihminen, joka niin kuin, se oli stand-up-koomikko ja tietysti piti yrittää olla hauska. Ja ehkä se kerran onnistukin olemaan. Mutta se puhuu niin kuin omasta perheestään ja omista lapsistaan. Ja puhuu nimenomaan pojistaan. Tyttöä ylisti ja poikia halvensi. Niin kuin, näin kuin karkeasti oteltuna. Vähän niin kuin se oli niin kuin hauskaa. Ja täytyy sanoa, että sen esityksen aikana, niin no en mä sano mitä mun teki mieli tehdä siinä aikaan, en mä muuten te alatte ajattelemaan niin vähän ehkä siihen suuntaan, mitä ihmisille nyt ei kuulu tehdä, mutta siis ymmärrätte sen, että
Että tota, eihän ehkä sitä ihan täysin tarkoittanut, mutta se, että jos tämä ei ollut ihan ensimmäinen kerta, eikä ihan viimeinen kerta, kun näin puhuu, niin ehkä sitä oikeasti alkaa ajattelemaankin omista lapsistaan sillä tavalla, että ne on ehkä vähän saamattomia. Ja niillä ei ole niin paljon arvoa kuin jollekin toisella taas. Ja sitä meidän lapset ei kyllä tarvitse yhtään. Ja sitä meidän, tässä meidän uskovien kentässäkään, kukaan meistä ei tarvitse sellaista, että me toisiaan me painetaan alas edes leikillään. Vaan nimenomaan nostetaan ylös. Älkää eksikö. Huono seura, hyvät tavat turmelee. Ei meillä suotta näin sanota. Tai valvokaamme toinen toistamme rohkaisuksi toisillemme, rakkauteen ja hyvin tekoihin. Älkäämme jättäkö omaa seurakunnan kokoustamme, niin kuin muita meidän on tapana, vaan kehottakaamme toisiamme sitä enemmän, mitä enemmän näette tuon päivän lähestyvän, Herran päivän lähestyvän. Ja pelkästään jo se, että me valitaan sitä seuraa, missä me eletään ja mikä vaikuttaa meihin. Se, että jos me vietetään paljon aikaa, meidän kuuluu olla maailmassa, meidän kuuluu kertoa evankeliumia, olla ihmisten kanssa tekemisissä, että heillä on mahdollisuus kuulla evankeliumi. Mutta jos me vietetään niin paljon heidän kanssa aikaa, että se vaikuttaa enemmän meihin kuin me heihin, niin se ei ole hyvästä missään tapauksessa. Eli sen takia ei suotta sanota näin, että älkää jättäkö seurakunnan kokoustanne, tai älkää jättäkö uskovien yhteyttä ylipäänsä. Oli se tämä seurakunnan kokous tässä, tai teidän kahvipöytäkeskustelu, tai käytte vaikka kaverin luona uskovien kesken pienemmällä porukalla. Mikä se onkaan, tai on soluja tai muuta. Mutta se, että me vietetään aikaa semmoisessa porukassa, jotka luontaisesti puhuu semmoisia asioita, mihin me uskotaan, ja me pystytään rakentumaan niistä asioista, niin ei mitään suotta kehoteta siihen. Jo viikossa voi tapahtua muutos. Toisaalta, nyt jos mä oon ehkä ajatellut vähän niin kuin negatiivisesti tässä näin, että miten maailma vaikuttaa meihin, mutta sitten taas toisaalta, jos me ajatellaan positiivisesti, niin ihan yhtä lailla me ollaan ehkä kaikkikin, minä itseni mukaan lukien, niin ollaan ehkä hiukan pelokkaita niin kuin aina kertomaan, mitä me ajatellaan tai tiedetään, että on oikein. Mutta jos me ajatellaan tämä toisinpäin, tämä asia, mistä mä just puhuin, niin yhtä lailla sinä, kun sä vaikutat sillä sun Kristuksen tuoksulla sun lähipiiriin, kun sä kerrot, teet oikein jotakuta ihmistä kohtaan, vaikka se olisi jopa loukannut sua, tai jopa ihan suoraan kerrot evankeliumia ja pääset niin pitkälle, niin lähelle jotakuta, niin vaikka se vaikuttaa siltä, että se ei vaikuta mihinkään, niin joskus se voi vaikuttaa niin, että toinen tulee pimeydestä valkeuteen kerralla. Ehkä harvoin näin, mutta se on yleensä se, että se on pieni muutos, se 0,5% muutos tai prosentin muutos kerralla, joka tullaan lähemmästä valoa. Ja jos joku on pitkällä tunnelin sisällä, niin se tulee ehkä vähän lähemmäs sitä kautta. Eli siinä mielessä meidän kannattaa jankuttaa ja tekemällä tehdä ja elämällä elää sitä elämää, johon Herra on meitä kutsunut elämään. Vaikka se vaikuttaa siltä, että se ei ehkä vaikuta mihinkään tai ei sillä ole mitään merkitystä, mutta sillä on. Ihan yhtä lailla kuin me tiedetään, että se on meihin, se vaikutus voi olla negatiivinenkin vähän kerrallaan. Ja se yksi pienikin teko, vaikka sä et pysty sille, tai yksi pieni sana, mitä sä et pystyt jollekin ihmiselle sanomaan, vaikka se on se ainoa, niin me ollaan yhtä ruumista ja yhtä perhettä, ja Jumala vaikuttaa meihin kaikkiin, niin siihen tulee joku seuraavana tilalle, joka jatkaa sitä työtä. Ja sitten samalla kun sä oot ihmisten kanssa ollut tekemisissä, jotka ei usko, ja siellä tapahtuu jotain semmoista merkittävää, niin sitten kun sä kerrot siitä, no ensinnäkin se vahvistaa sun uskoa pelkästään se, että sä huomaat, että se vaikuttaa se, mitä Herra tekee täällä. Ja sit sä kerrot siitä toisille uskoville, niin heidän usko vahvistuu yhtä lailla siitä, että jes, että ei tää ollutkaan ihan kuollut juttu, että kyllä täällä vielä tapahtuu edelleenkin jotain. Nyt mä puhun jo paljon enemmänkin sellaista, mitä ei eilen puhuttu tai rukoiltu, mutta siitä me lähdettiin liikkeelle, ja tämä on nyt elänyt tässä näin. Mutta me tarvitaan semmoista herätystä Suomen seurakunnissa, ja
että tämä olisi enemmän ja enemmän totta koko ajan, ja meillä olisi rohkeutta enemmän ja enemmän siihen, että me uskalletaan tehdä sitä, millä ei näytä olevan mitään merkitystä, koska me ollaan voittajan puolella koko ajan. Nyt mä pyytäisin Joukoa, tulisitko rukoilemaan vielä meidän Suomen seurakuntien puolesta? Ja sitä, että me saataisiin olla lähempänä Herraa edelleen koko ajan. Kiitos Jeesus siitä, että tänäkin päivänä sinä puhut seurakunnille. Kiitos siitä, että puhuit myös tuossa raamatussa oleville seurakunnille, myös vähän Aasian 7 seurakunnalle. Kiitos siitä, että sulla on oma sanoma itse kullekin seurakunnalle. Ja kiitos siitä, että sä toisia kiität ja vähän moitit. Toisia sinä moitit paljonkin ja ennen kaikkea rohkaiset jatkamaan hyvällä tiellä ja tekemään parannusta siitä, mikä on sinun mielestä huonoa ja väärää. Kiitos siitä, että sanot seurakunnalle myös, että jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki seurakunnille sanoo. Kiitos Jeesus siitä, että tänä päivänäkin sinä puhut vielä Suomen hengellisille yhteisöille, herätysliikkeille, kirkkokunnille, seurakunnille, yhdistyksille ja järjestöille, pienemmille uusille yhteisöille. Kiitos Herra siitä, että sinun puheesi on aina oikea ja kiitos siitä, että sä aina haluat ohjata sinun sanasi ja sanasi tielle. Kiitos Herra, että siunaat kaikkien näiden yhteisöjen kaikkia jäseniä, ihmisiä, jotka niissä käy ja on mukana. Siunaan niiden päätoimisia työntekijöitä, siunaan myös kaikkia vapaaehtoistyötä tekeviä, siunaan eläkeläistyöntekijöitä, joita on todella paljon, siunaan kaikkia luottamuselimissä olevia, siunaan vanhimmistojen jäseniä, siunaan johtoryhmissä, hallituksissa ja johtokunnissa olevia. Puhuttele Herra ja vedä sinun ristisi juurelle tekemään parannusta siitä, missä on poikettu sinun sanasta ja eletty väärää elämää. Anna Isä herätys kaikkien näiden yhteisöjen keskelle ja vaikuta siellä tahtomista ja tekemistä ja näytä todeksi synti, vanhurskaus ja tuomio Pyhän Hengen kautta ja kirkasta jokaiselle Jeesusta Kristusta, Jumalan poikaa, pelastajana ja syntiemme sovittajana. Ja anna oikein semmoinen Jumalan pelko ja arka tunto sinun sanasi edessä. Ja anna halu tehdä parannusta siitä, missä on poikettu sinun sanasta. Ja kiitos siitä, että annat oikein sinun valosi loistaa ja anna näiden yhteisöjen olla sinun suolana täällä maan päällä ja käytä niitä sinun valtakuntasi työssä. Kiitos Herra, että sinä voit saada muutosta aikaan, että sinua ei tarvitse työntää sitä lampunjalkaa pois paikaltaan, vaan seurakunnat voi loistaa sitä valoa, miksi ne on tänne asetettu. Ja Herra, kiitos siitä, että sä tahdot ottaa käyttöösi meitä omiasi ja antaa ihan koko sinun ruumillesi tässäkin maassa sellaista yhteyttä niissä sinun sanasi mukaisissa asioissa, että sinun valtakuntasi huomataan täällä ja halutaan tulla sen sisäpuolelle. Kiitos Herra siitä, että vielä armahdat ja otat käyttöösi ja pelasta sinä näiden yhteisöjen keskeltä niitä ihmisiä, työntekijöitäkin, jotka ei tunne sinua ja jotka kuitenkin ovat mukana tekemässä tätä työtä Jeesuksen nimessä. Herra, me ylistämme sinua siitä, mitä sinä olet valmis tekemään ja mitä sinä teet kaikkien yhteisöjen keskellä, että sinä tulisit ylistetyksi ja kunnioitetuksi ja ihmiset tulisivat siunatuiksi ihan iankaikkiseen elämään asti.
Jeesuksen nimessä, aamen. Aamen. Tulisitko Paavo vielä, pyysi että eilen, että tulisit kertomaan vielä sen sanan, minkä eilen toit, niin tuo se sama, kun se sopii niin hyvin siihen eilisenkin päivään ja tähän päivään. Vähän outo tilanne. Mutta me emme pysty ottamaan henkeä, vaan henki ottaa meidät. Eilen oli täällä 3 tunnin rukous- ja paastohetki. Ja niin kuin Raamattu sanoo, että anokaa ja etsikää ja kolkuttakaa. Ja sitten on myös lupaus. Anova saa, etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Mutta millä mielellä? Onko meillä sama mieli niin kuin Johannes Kastajalla? Minun tulee vähetä ja hänen enentyä. Anommeko me samalla mielenlaadulla kuin Johannes Kastajalla oli? Minun tulee vähetä ja hänen enentyä. Sillä Jeesus on antanut meille armon ja pelastuksen. Ne hän on meille ihmisille antanut. Mutta kunniansa hän ei anna. Kunniansa hän ei anna ihmisille. Mutta armonsa ja pelastuksensa hän on antanut. Meidän tulee anoa siltä pohjalta, että minun tulee vähentyä ja hänen enentyä. Tämä on se sana, joka tuli eilen. Ja anokaamme tässä sydämen asenteessa. Minua siunaa henkilökohtaisesti tämä oma nimi. Paavo, Pavlos Paavali, pieni, vähäpätöinen. Ja sillä sydämen asenteella meidän pitää lähestyä Jumalaa, että hänen tulee kasvaa ja minun vähetä. Muuten tämä ei toimi, koska hän ei anna kunniansa ihmisille. Kaiken muun hän on meille antanut ja lahjoittanut, mutta kunniansa hän ei jaa. Aamen. Aamen. Eli yhteenvetona niin meillä oli oikein hyvä rukouspäivä eilen ja voipi olla, että taas vielä ei ole suunniteltu, että voipi olla, että uudestaan taas jossain vaiheessa on. Hyvä. Nyt meillä valitettavasti ei ole Jippiä kuoroa enää täällä, mutta onneksi meillä on Inkeri täällä paikalla kuitenkin. Pyydetään Inkeriä säästymään seuraavaksi. Ensimmäisenä voisi olla tämä 71 uhrilauluna, oi tunnetko tuon ihmeellisen nimen.
ja toisena 25 uskollisuutesi. Ja otas siunata vielä tämä uhri tässä vaiheessa. Kiitos, rakas taivaallinen Isä, siitä, että saat meidät Jeesuksessa pelastanut ja me saadaan olla sinun valtakunnan jäseniä ja saadaan iloita siitä. Ja sä oot meille antanut paljon hyvää, taloudellisestikin hyvää. Niin kiitos siitä, että me saadaan ilolla antaa se, mitä halutaan antaa, niin saadaan tässä hetkessä antaa. Ja Herra, anna seurakunnalle viisaus ja hengen johdatus siihen, että miten niitä taloudellisia varoja käytetään sinun mielen mukaan. Siunaa Herra sinä se käyttö. Jeesuksen nimessä. Amen. Sitten Hannu Heikki sitten voi valmistautua sitten laulujen jälkeen. Tunnetko tuon ihmeellisen nimen, joka antaa?
Noustaan vielä rukoukseen ja kiitokseen. Voi sieltäkin vapaasti kiitellä tässä, kun yhdessä rukoillaan. Ja ennen kaikkea niin, että sana uskossa sulautuu meihin ja saataisiin maksimihyöty kohdallemme. Herra, kiitos, että olet tässä meidän kanssamme lupauksiin mukaan. Kiitos, että olet uskollinen. Itseäsi et kiellä, vaan tahdot ilmestyä jokaiselle, joka sitä kaipaa ja odottaa. Herra, kiitos, että sanasi saa uskossa sulautua meihin. Teoria muuttuu käytännöksi, elämäksi ja tuottaa valtavan hedelmän valtakuntaasi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Tuo Jeesus-nimi on aika valtava nimi ja monia se vaivaa. Lauloimme Seinäjoella siellä rautatieasemalla nuorten kuoron kanssa 50 nuorta. Ja kerroinkin teille, kun sieltä sitten tuli sellainen nuori herrasmies ravatti suorassa. Ja kun laulettiin, mun Jeesus elää, siksi elää tahdon, niin häntä vaivasi niin raakasti, että hän sanoi, että Jeesus, Jeesus, joka paikassa hän ei pääse mihinkään, kun aina tee sitä. Että kun hän lähti Helsingistä, niin siellä joku sanoi, Jeesus rakastaa sua ja luet tuo matkalla. Ja sitten junassa tuli joku ja siellä sanoi Jeesus. Ja nyt kun hän tulee tänne kotiin ja kotikaupunkiin, niin Jeesus, Jeesus. Ja te tiedätte, että meille protestanteille, kun sanotaan tolla tavalla, niin sitten me vasta vedetään hanaa. Me ollaan valmiita koko päivä hokemaan tuota nimeä, tuota rakasta nimeä, jossa on valta ja voima. Pyysin tämän pojan sitten sivuun, kun hän oli semmoinen reilu pohjalainen kaveri. Ja sanoin, että sua taitaa vaivata tuo, joo, ja näin ja näin, ja kun se, kun Jeesus ja Jeesus. Ja sitten sanoin hänelle, että arvaa miten mua vaivaa, kun mä joudun teidän perkeleitänne ja saatanoitanne kuulemaan tuolla kaupassa ja kun tankkaan ja menen kahvilaan, niin arvaa miten se vaivaa. Ai, no. Tiedätkö sä hyvää, kun sanoit? Ihan reilusti hän sanoi, että nyt mä ymmärrän. Jeesus nimessä on voima. En mä sitä muuten käyttäisi. Me aloitettiin puhumaan jonkun verran vallasta. Ja johdannoksi Matteus 8, 16, ihan semmoista pientä kertausta, koska ehkä jotkut eivät olleet silloin pari viikkoa sitten täällä. Mutta illan tultua tuotiin hänen tykönsä monta riivattua, ja hän ajoi henget ulos sanalla, ja kaikki sairaat hän paransi. Kuulkaa tarkkaan, nyt tarkkana. Että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetta Esaian kautta, joka sanoo, hän otti päällensä meidän sairautemme ja kantoi meidän tautimme. Aika moni meistä tietää tämän teoriassa, eikö? Että näinhän se oli. Hän otti itseensä meidän tautimme ja kantoi meidän sairautemme. Miten tämä sitten uskossa omistetaan, että siitä tulee käytäntöä, ettei se jää vaan teoriaksi.
että se tulee meille elämäksi ja me aletaan toteuttaa sitä. Jos täällä on tänään joku, joka sairastaa ja ajattelit, kun nimittäin ei ole pakko parantua, ei ollenkaan. Siihen en ole nähnyt kenenkään, että Herra olisi pakottanut parantumaan. Ja minäkin kerran, kun olin sairaana, näin erään Jumalan miehen tulevan luokseni ja halusin levätä, en halunnut parantua. Ja ajattelin, että ei voi olla totta, nyt se tietenkin tulee ja nostaa mut ylös tästä sängystä. 40 oli kuumetta ja niin se tuli ja nosti ja kuume lähti ja oli lähettävä töihin. Mutta kannattaa se reilusti sanoa, että en mä nyt niin sitä ajattele, sitä omaa parantumistani. Mutta sitten kun tulee tosi paikka ja se alkaa ottaa päähän, että nyt voisi ottaa vastaan parantumisen, niin uskossa ojentautua tämän sanan mukaan, että tämä teoria muuttuu käytännöksi. Hän otti päällensä meidän sairautemme ja kantoi meidän tautimme. Tähän ei voi ketään pakottaa eikä kannata manipuloida, se on jokaisen oma asia. Kun hän Herransa edessä on, alkaako hän ottaa tämän sanan todeksi ja todeta, että se on toteutunut. Toiset meistä parantuu aika nopeasti ja toiset ei parannu. Mutta mahdollisuus annettiin Golgatalla, josta tämä pöytä tänään puhuu. Mahdollisuus annettiin uskoa Jumalan sanaan ja toimia sen mukaan. Mä kiitän Herraa tänään, että hän on meidän parantajamme. Sielun, hengen ja ruumiin puolesta. Hän haluaa hoitaa kansansa omiaan. Hän haluaa hoitaa meitä. Ei se haittaa, vaikka terveenä lähdet taivaaseen, vaikka Inkku viimeksi mainitsikin, että semmoinenkin, että ei tarttisi, mutta ei se haittaa. Se oli muuten hieno, mitä Inkku julisti viimeksi, ja ajattelin siinä mielessäni, että voi että ottaisit seuraavan kerran vaikka niin kuin 70 syytä elää. Ja vedä semmoinen setti. Se oli niin upeeta ja missä hengessä jaettu. Kuuntelin siinä ja ajattelin, että jes, meillä on tällaisia siskoja ja monia siskoja ja veli, jotka pystyy jakamaan, julistamaan Jumalan sanaa. Miten hieno asia. No, vallasta puheen ollen Luukas 9, hän kutsuu kokoon 12, antoi heille voiman ja vallan kaikkia riivaajia vastaan ja voiman parantaa tauteja. Hän lähetti heidät julistamaan Jumalan valtakuntaa ja parantamaan sairaita. Ja jae 6, niin he lähtivät ja kulkivat kylästä kylään julistaen evankeliumia ja parantaen sairaita kaikkialla. Sitten Luukas 10. Sen jälkeen, sen jälkeen Herra valitsi 70 muuta ja lähetti heidät kaksittain edellänsä jokaiseen kaupunkiin ja paikkaan, jonne hän itse aikoi mennä. Parantakaa sairaat siellä ja 9, sanokaa heille, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Ja kuinka kauan nämä olivat olleet uskossa, kysyttiin, kun heille annettiin tämä valta. Ja sieltä yleisöstä tuli sellainen kommentti, että ei kovinkaan kauan. Ja voitte jollakin tavalla laskea sitä vähän lähemmäs, että miten kauan se oli, kun olivat saaneet jo tällaisen vallan. Valtaa ei ole pakko käyttää. Muistattehan sanasta sanotaan, että enkelit, jotka eivät säilyttäneet valta-asemaansa, odottavat tuomiota, iankaikkisen tulen tuomiota, kahleisiin sidottuina. Eivät pitäneet valta-asemaansa. No, kuinka moni täällä on kiinnostunut vallasta tehdä hyvää?
aika moni alkaa olla pikkuhiljaa kiinnostunut. Se valta annetaan vain siksi, että teemme hyvää, rakennamme. Siitä Raamattu puhuu. Ne 70 palasivat iloiten. Sanoin viimeksi, että palasivat allapäin ja sanoivat, ei me käytetty näitä valtuuksia, kun me ajateltiin, että ne kuuluu apostoleille. Ja 70 muuta lähtivät, palasivat iloiten. Herra, riivaajatkin ovat meille alamaiset sinun nimesi tähden. Muistakaa tämä nimi, kun liikutte, ja muistetaan se yhdessä. Mikä valta siinä on? Katso, minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä, skorpioneja ja kaikkea vihollisen voimaa, eikä mikään ole teitä vahingoittavaa. Tämä on niin suuri asia, niin iso juttu, että jokainen, joka tämän asian edessä on, niin kyllä hän tulee pienelle paikalle. Herra, oletko oikeasti ajatellut, että annat tällaisen vallan vajavaiselle ihmiselle tehdä hyvää, rakentaa seurakuntaasi? Ja sitten kun tämä yleiseen pappeuteen siirretään, kun Jeesus sanoi, että samoja tekoja kuin hänkin ja suurempia voi tehdä, eli se siirretään sitten kaikille. Voit sieltä kommentoida, että mitä mielisi maailmassa liikkuu, kun sanotaan tämä. Eli jokainen, joka uskoo häneen, voi tehdä niitä tekoja. Otatko vastaan tänään tämän sanan omalle kohdallesi? Uskallatko? Haastan sinua. Amen. Tulee jonkun verran aamenta, tulee, jes. Ja me haastetaan toisiamme sen tähden, että meillä on päämäärää. Me ei vielä voida sanoa, että no minä tiedän jo kaikkia, mä oon jo niin monta kuollutta herättänyt, mitä tässä enää lätisemään. Kaikki sairaat paranee heti, kun minä vähänkään tuossa niin huitasen, niin se on siinä. Ei niin. Vaan paljon on vielä opittavaa, paljon on vielä sisäistettävää Jumalan sanasta, eikö totta? Että voitaisiin toimia hänen valtakunnassaan. Toisen korintolaiskirjeen 10 ja kestä 8 Paavali sanoo tästä vallasta näin. Ja vaikka minä jonkun verran enemmän kerskaisin siitä vallastamme, jonka Herra on antanut teitä rakentaaksemme, eikä kukistaaksemme, en ole häpeään joutuva. Eli tämä valta annetaan vain sen tähden, että voimme rakentaa. Jos jotain muuta valtaa esiintyy, ja varsinkin tältä paikalta, niin vanhimmisto poistaa heti sellaisen vallankäyttäjän. Pikaisesti, ilman isompia neuvotteluja. Tämä valta on annettu, että voimme rakentaa toisiamme. On ihana liikkua ja olla sellaisten kanssa, niin kuin Jukka mainitsi, ja joiden tavat kannustaa meitä, rohkaisee meitä, vie meitä eteenpäin. Joiden elämä ja puheet ovat linjassa Jumalan sanan kanssa, että me rohkaistutaan menemään eteenpäin. Valta kiinnosti myös noita Simonia, eli sekin puoli kyllä herää. Apostolin teot 8, kesä 14, puhutaan tästä kaverista. Mutta kun apostolit, jotka olivat Jerusalemissa, kuulivat, että Samaria oli ottanut vastaan Jumalan sanan, lähettivät heidän tykönsä Pietarin ja Johanneksen. Ja tultuaan sinne nämä rukoilivat heidän edestänsä, että he saisivat Pyhän Hengen, sillä hän ei ollut vielä tullut yhteenkään heistä, vaan he olivat ainoastaan kastetut Herran Jeesuksen nimeen. Silloin he panivat käteensä heidän päällensä ja he saivat Pyhän Hengen.
Mutta kun Simon näki, tämä noita, joka oli tehnyt ratkaisua, näki, että henki annettiin sille, jonka päälle apostolit panivat käteensä, toi hän heille rahaa ja sanoi, antakaa minullekin se valta. Jeesuksen seurassa on jännittävä elämä, todella jännittävä, jos uskaltaa käyttää tätä valtaa. Mutta se voi myöskin kuivahtaa aika lailla, kun jää sivuun ja sivusta katsojaksi. Mä tiedän, että oikein väreilee täällä ilmapiirissä se haasteen vakavuus ja haasteen suuruus, mutta vieläkin uskallan. Ja tulla itse siihen mukaan, että Herra räväytä vielä, että ihmiset näkevät, että ei se ole teoriaa, että sinä elät, vaan se toimii käytännössä. Valta kiinnosti noita Simonia. Pietari sanoo, menkööt rahasi sinun kanssasi kadotukseen, koska luulet Jumalan lahjan olevan rahalla saatavissa. Tämä lahja saadaan tänäänkin armosta. Nöyrtymällä, rukoilemalla, tulemalla hänen eteensä, että tässä minä olen. Itsessäni, lihassani, no se on mitään hyvää. Mutta se, mitä sinä annat, se on kaikki hyvää. Ja minä tahdon tällä vallalla rakentaa, tehdä hyvää kaikille, niin kuin alussa kuulimme. Tehdä hyvää kaikille, missä ikinä liikunkin. Herra, meitä siinä auttakoon. Rukoillaan vielä. Ja otetaan haastetta vastaan. Elä vaan sanoa, että kun minä olen jo 80, niin minä tässä hiukan siirryn niin kuin sivuun ja katselen, kun muut käyttää valtaa. Vaan innostu sinäkin ja katso Joosua ja Kaaleppia 85:sena, mitä alkoi tapahtua. Se henki, se on hienoa. Ollaan rukouksessa, annetaan hengen puhua meille ja vastataan hänelle sydämestämme. Ei se haittaa, vaikka olet ollut pitkään uskossa, etkä ole rohjennut käyttää näitä valtuuksia, kun nyt aloitat. Mennyt on mennyttä. Mutta tulevaisuus on Jumalan. Kiitos Jeesus, että olet täällä. Kiitos Pyhä Henki, että puhut meille. Auta meitä avaamaan sydämemme ja sanomaan kyllä sinun kutsullesi, sinun haasteellesi. Kiitos, että kaiken mitä meille avaat, annat myös voiman sitten toimia ja tehdä. Kiitos, että et lähettänyt yksin, vaan annoit Pyhän Henkesi. Herra, auta niin, että teoriat, joita tiedämme niin paljon sanastasi, muuttuu käytännöksi kaikilla elämämme alueilla. Herra, siunaa jokaista, joka on ollut täällä tänään. Siunaa ilontuojia. Nettaa, joka johtaa. Anna heille voimia ja lisää heille ymmärrystä, kun he laulavat noita syviä, valtavia asioita, että se muuttuu elämäksi, kun he nuoruuteen tulevat, murrosikään tulevat, se ei jää, vaan se tulee elämäksi. Herra, siunaamme toisiamme. Auta meitä tekemään tahtoasi. Puhu meille. Siunaa seurakuntasi. Anna menestys niin, että monet tämänkin seurakunnan kautta tulisivat tuntemaan pelastuksen tien, löytäisivät ylösnouseen vapahtajan ja rakastuisivat häneen ja uskaltaisivat käyttää tuota nimeä ja sen tuomaa valtaa.
Kiitos, kiitos, mitä teet, Herra, annamme tulevat päivämme sinun käsiisi. Ne on sinun. Herra, näet ne nuoret, jotka täällä ovat kuunnelleet ja katselleet, ehkä ihmetelleet. Kutsu voimakkaasti, sillä sinussa on elämä, rakkaus, yltäkylläisyys. Varjele maailmasta, maailman pimeydestä. Anna heidän olla valo maailmassa, majakaksi maailmaan. Meitä tarvitaan. Kiitos, että siunaat. Siunaa leivänmurto hetkemme ja paranna meitä. Nimesi tähden. Aamen. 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 Siirrytään vähitellen kohti ehtoollista tässä. Ja meillä on asetettu ateria, että me saadaan muistella sitä, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolesta. Ja saadaan julistaa hänen kuolemaan ja hänen verensä puhdistavaa vaikutusta. Lauletaan tässä välissä vielä Golgatan veressä voima on yhdessä. Ja siirrytään siinä vaiheessa sen jälkeen ehtoolliselle sitten. Satakahdeksankymmentäseitsemän. Pyytäisin tässä välissä oikeastaan, saatiin vanhemmistovedetkin tänne koolle, niin pyytäisin vielä Sumia ja
Sumi ja Ui, tulisitteko, että te olette lähdössä Taimaahan reissulle ja haluaisitte, että se ei ole vaan reissu, vaan että saisitte hengessä mennä ja Jumalan voimassa, niin siunataan teidät matkaa sinne. Olkaa hyvä, tulkaa nyt tähän eteen vielä. Siunataan heidät vielä. Ja seurakunta tosiaan voi nostaa seisomaan ja yhdessä siunaamaan myös. Kiitos Jeesus. Pyhät matkat. Saadaan siunata näitä rakkaitasi. Kiitos, että annat heidän matkansa menestyksen. Se ei ole vaan joku kiva matka, vaan sillä on syvä hengellinen merkitys. Sillä näet summinkin isä, joka 90 täyttää ja ei ole vielä ratkaisua tehnyt. Kiitos, että nyt tämä on ratkaisumatka. Jeesuksen nimessä siunaamme heidät. Kiitos, että pyhän hengen voiman ja johdatuksen matkaa, niin annat oikeita sanoja nimesi kunnalle. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan yhdessä lähettää heidät seurakuntana matkaa ja johdata sinä heidän tietä ja varjelle siellä. Ja tapahtuko sinun tahtosi heidän kohtaamisessa, kun he ihmisten kanssa siellä on, tuttuja ja tuntemattomia. Jeesuksen nimessä. Aamen. Odotin, että päästään istumaan alas ja voin pyytää taas nousemaan. Noin luetaan yhdessä ehtoollisen asetussanat, niin saadaan pikkasen liikuntaa tässä. Pitkä kokous. Olen saanut Herralta sen, minkä olen myös ilmoittanut teille. Herra Jeesus sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän. Kiitti Jumalaa, mursi leivän ja sanoi: tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää tämä minun muistokseni. Samoin hän otti aterian jälkeen maljan ja sanoi: tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Sillä niin usein kun syötte tätä leipää ja juotte tästä maljasta, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Kiitos taivaan Isä, että sinä näit meidät pois poikenneet ja kelvottomiksi käyneet, sinusta etäälle joutuneet. Kiitos, että sinä rakastit ja lähetit ainoan poikasi Jeesuksen Golgatan ristille kuolemaan Jumala uhrikaritsaksi meidän puolestamme. Ja kiitos Jeesus, että sinä tyydyit Isän tahtoon ja toteutit sen ja annoit uhrata itsesi meidän tähtemme. Kiitos Jeesus, että sinä teit sen, mihin me emme pystyneet. Sinä avasit meille yhteyden taivaalliseen Isään ja takaisin Isän rakkauden piiriin. Kiitos Jeesus Golgatan työstä. Kiitos, että sitä saamme muistella, kuinka sinut Golgatalla murrettiin, kun tuota leipää murramme ja sitä yhdessä nautimme. Kiitos Jeesus, että sinun tähtesi heikonkin meistä saa olla Jeesuksessa täydellinen ja sinun tähtesi tämä seurakunta on ihan täydellinen Jumalan kasvojen edessä. Opeta meitä luottamaan sinuun ja vahvistumaan sinun vanhurskaudessasi. Kiitos elämästä, joka on sinussa. Jumalan lapsen oikeudesta, joka on sinussa. Toivossa, joka on sinussa. Kiitos, että meillä on yhteinen usko ja yhteinen toivo ja yhteinen päämäärä. Jeesus, kiitämme sinua, Herra. Siitä, mitä sinä olet tehnyt. Kiitos, että saamme katsoa sinua ja luottaa sinua, rakentaa elämämme, Jeesus, sinun varasi, Herra, yksin sinun varasi. Kiitos, että saamme olla sinussa vahvoja ja vahvistua ja oppia luottaa sinuun, Herra. Herra, vahvista meitä, jokaista meitä, nuorimmasta vanhempaa, jokaista sisarta, jokaista veljää, tässä sinun kasvojesi edessä. Kiitos, että saamme tässä hetkessä ylistää ja kiittää sinua tällä aterialla Jeesuksen nimessä. Joo, kiitos Jeesus pyhästä verestäsi. Me kiitämme siitä. Se pyhä veri puhuu hyvää isälle meistä ja
Kiitos, että avasit meidän silmämme. Avasit meidän ymmärryksemme, Herra. Kiitos, että sinä, Herra, ja sinun pyhä veresi on se tae meidän pelastuksestamme. Isä hyväksyy meidät sinun veresi tähden, Herra. Ja Isä, sinä, joka olet niin paljon suurempi, sinä olet täydellisyys ja pyhyys. Herra, meistä jokainen ei parhaimmillaankaan täytä niitä sinun standardeja. Vaan Kristuksen sovintoveri tarvitaan ja me kiitämme, että saimme tulla uskoon. Ja veri pesi meidät synneistä puhtaaksi ja kiitämme Herra siitä, että myös jatkossa me käytämme tätä ihanaa oikeutta tulla sinun eteesi puhdistautumaan. Ja anna, että me tulemme usein. Anna, että me emme siinä lyö laimin sitä, Herra, että me paatuisi, vaan Herra, sinun veresi saisi puhdistaa meidät. Olisimme aina sinun edessäsi puhtaat, halleluja. Sinä tunnet meidät niin täydellisesti, Herra, sinä tiedät meidän tarpeemme. Kiitos siitä, että sinä annat pyhässä hengessäsi nosta oikein esille jotain sieltä sieluin maailmasta, jos se tarvii vielä puhdistusta, Herra. Pyhä henki tuo meille tiettäväksi synnin. Ja me kiitämme siitä, Herra, että me saamme kaikesta puhdistautua, Herra. Kaikesta siitä, joka tahraa meidän elämäämme. Kaikesta siitä, mikä estää sinun kirkkautesi ilmestymisen. Sen valon, joka tulee, Herra, Kristuksesta meidän elämäämme. Kiitos, että veren puhdistuksen kautta valo palaa kirkkaasti meidän jokaisen sydämessä ja mielissä. Ja se näkyy tälle maailmalle vielä, Herra, vielä väkevämmin kuin se on ollut tähän päivään. Me saamme luopua kaikesta sellaisesta, joka taakoittaa meitä. Ja veri puhdistaa meidät siitä. Käyttäkäämme tätä oikeutta ja armoa, mikä on tässä pyhässä veressä. Me kiitämme tästä viinistä, joka puhuu tästä sinun verestäsi, joka on täydellinen. Pyhä sovitusveri. Halleluja.